No niin, moi. Me tehdään nyt kanien häkkiesittely, sisähäkin esittely, kun nämä on nyt niinku kokopäiväisesti sisällä, ulkona on jo sen verran kylmä, että ne käy sitten ulkoilemassa vaan niinku pikaisesti meidän valvonnassa. Mutta tässä ensimmäisenä, kun tullaan ovesta sisään, niin on tuoli, jossa on yksi ylimääräinen matto, joka meidän pitäisi levittää tänne, mutta me ei ole keksitty sille paikkaa. Sitten on Freija syömässä porkkanaa. Sitten täällä on pajutunneli, repa ja tollanen isompi tunneli. Tai toi ei ole tunneli, se on vaan tollanen pyöreä. Niin pääsee sisään, mutta sieltä ei siis pääse sitten toisesta päästä ulos. Sitten tässä on lämpölamppu. Ja tuossa on näköjään koulutila on vähän pupusia. Ja sitten täällä on pahvitunneli, vessalaatikot ja heinät tuossa paikallaan. Tuossa on sitten tällainen oranssimasti. Siellä on sisällä purua ja pahnaa ja herra porkkana on sen päällä ja siinä päällä on sitten tällainen karvafleese. Ei tää ole fleese, mutta tällainen karvakangas kumminkin. Sitten siinä on näköjään vielä namipallo. Sitten tuossa on herkkupuu ja suolakivi ja rölli. Sitten tuossa on niiden ruokakipot. Röllin ja Freijan ruokakipot ja Vivian ja Repan ruokakipot. Siinä on vielä juomapullo. Tuossa on pajutunneli, joka on jo aika lailla jyrsitty. Sitten on tuorekippo ja vesikippo. Näin aamulla ne saa tuoreen niinku yleensä ihan kokonaisena niinku kokonaisia omenat ja kokonaisia porkkanoita tänne, niin on sitten vähän tekemistä siinä syömisessä. Mutta iltaisin sitten ne saa tuohon vihreäseen tuorekippoon. Sitten täällä on meidän kanitavarat. Tuossa nyt ne esitellään sitten kanien tavaraesittelyvideossa. Tuossa on boksit ja tuolla on valjaat. Sitten tuossa on tällainen pahvilaatikko, jonka päällä on pinkki fleese. Ja alla sitten violetti fleese. Se ei nyt näy, kun se on noin tumma. Sitten tuolla on vielä yksi vessalaatikko ja heinä. Heinätelineessä ei nyt oo mitään, kun ne on syönyt yöllä kaiken. Ja vessalaatikkokin on aika heinissä, pitää siivota se. Sitten tossa on tollanen tuoli ja tuolla on normaalisti pahnapurualue aika littaantuneena, kun ne on niin paljon siellä oleskellut. Mutta siellä se kuitenkin on. Siellä on tollanen pahvilaatikko ja heinätunneli, josta on kaikki heinät revitty, että se on nyt vaan tollanen pahvitunneli. Mutta joo. Ja sitten tuolla oli vielä tuorekippojen ja vesikippojen alla on tällainen ovi, joka on niille tunnelilla, ne pääsee sinne alle. Se on ihan niiden lempi paikka oleskella, tai oleskelee siellä. Sinne tuolta pahnaalle. Purua ja sellaista. Tuolla on, jos näkyy. Siellä on aika paljon olkea. Mutta joo. Tässä oli meidän pupula. Oho. Joo. Mutta ei täällä varmaan muuta. Tällainen tää on. Tästä voidaan vielä näyttää, että tuolla on toi alue. Tässä on tää niin sanottu ruoka-alue. On toi tunneli. Tavarat. Ja näin. Noniin, seuraava video tulee sitten varmaan olemaan toi kanien tavaroiden järjestysesittely. Mutta nyt ei ole taas pitkään aikaan tullut video, kun meillä oli vähän ongelmia ton kanien päivävideon editoimisessa, niin sitä ei saatu sitten ollenkaan nettiin, mutta kyllä me sekin varmaan sitten jossain vaiheessa saadaan. Mutta tässä tulee nyt tää. Kiva kun katoitte. Moikka!